No, se on päivä, että pätkäs taas kerran. Se on nyt torstai-ilta 5.6. Vähän päälle 11 illalla. Huomenna pitäisi aamulla olla mukavasti terävänä. Terävänä kuin partaveitti. Ihan vaan sen takia, että mulla on LAMKin liiketalouden puolelle pääsykokeet. Liekköhän niistä tullua lasta tai pasko, vai liekkö tullua kumpaakaan? En mä tiedä. 8:30 olisi kai haastattelu. Sen jälkeen odottelua ja 12 aikaa on kirjallinen osuus. Mä oon mielestäni lukenut ehkä tarpeeksi liikaa tai sitten liian vähän. En tiedä oikeesti. Huomennahan se nähdään, saako kirjattoihin papereihin yhtään mitään. En tiedä. Ei väsytä muuten nyt yhtään. Tuskin nukun koko yö aikana yhtään. Sitten pitää lähteä ajelemaan Lahteen. Joo. Ei tuu mitään. Tulloo jotain. Saattaa tulla paskoa, saattaa tulla jotain hyvääkin. Tiedäpä tuosta sitten. No. Saatanpa tehdä ehkä toisen videon, kun sieltä piässä poikkeen. Kiitos, Namia. Hyvää yötä.